Mä voin vaikuttaa yhteiskuntaan, koska mulla on oma ääni. Ne tarinat ja kuvat, mitä mä olen mukana tekemässä, niin ne vaikuttaa meihin kaikkiin. Ne luo sitä yhteistä kulttuuria, minkä keskellä me eletään. Minä voin olla esikuva, koska mä oon rohkea ja vapaa ja itsenäinen. Ja mä uskallan puhua ja toimia mun arvojen puolesta. No esikuvana olossa, siinähän ei ole kyse siis musta, vaan siinä on enemmän kyse yhteisöstä ja aina seuraavista sukupolvista, joille pitäisi tulla tunne, että heistä on välitetty ja heitä on rakastettu. Ja sit mä haluan toimia tosi kunnioittavasti myös niitä kohtaa, jotka on mun kanssa eri mieltä. Mun mielestä se on vastuullista. Jag har en röst och jag använder den väldigt gärna för att bredda samtalet. Så att de unga, kanske framförallt de som riskerar att bli marginaliserade, förstår att de är viktiga på riktigt. Att de bär inte skulden för tidigare generationers misstag, utan vi bör inspirera dem så att vi tillsammans kan bygga en fin framtid. Mä voin vaikuttaa yhteiskuntaan ja me kaikki voidaan, koska se mitä me kohdellaan meidän läheisiä, lapsia, vanhempia, ystäviä, kollegoja, se vaikuttaa koko kulttuuriin. Usein musta tuntuu, että ihmiset ajattelee, että pitäisi keksiä joku uusi paikka, missä tuoda niitä ratkaisuja esiin, mutta paras paikkahan on siis se, missä sul on jo valtaa ja verkostoja. Jag tycker det är viktigt att vi påverkar samhället, att vi tillsammans försöker bygga upp ett jämställt Finland där alla, också unga män, hittar sin egen plats, sin egen röst. Me jokainen pystytään vaikuttaa omalla tekemisellemme siihen, että me eletään lempeässä, empaattisessa, tasa-arvoisessa kulttuurissa. Ja koska meitä Marttoja kuunnellaan, niin pidetään heikompien puolia. Älä vaikene, vaan käytä ääntäsi.